Mä en tiedä miten, mutta on saatu muokattua tohon videoon. Kuka ikinä nimeäis kanavansa Glyffin toinen kanava, mutta onhan tää naurettavaa. No joo, aika loosti keksitty nimi kyllä. Miltä paita voi kuulostaa, jos ajetaan Montsilianin huipulle? Siellä on poliisit ja varmaan ihan heti tuu meitä etsiä. That sounds like a plan! Pitäisikö meidän käydä tankkaan ennen kuin mennään sinne? Näkö olevan mittari aika nollissa, vaikka sitä ihan kivat maisemat on, niin ehkä nyt ei oo oikea aika harrastaa patikointia. Joo, totta. Ja mitä hyvää sitä tällä kertaa ostetaan? Seis! Sä et mene ostaa yhtään mitään, ennen kuin oot todistanut, että tiedät mitä ostaminen meinaa. Tuus takas. Oh, I'm FK! Is this for reals? Ootko sä todellinen? Tapaanko mä oikeesti THE Glyffin? Ui juma! Vielä toiseksi on ainakin ihan vaan Glyffi. Hauska tutustua. Ui juma! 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 Mikäs se sun nimi sit on? Ui juma! Ui juma! Ui juma! Se taas mennä tilttiin. Ui juma! Ui juma! Mikäs se sun nimi? Ai sori, mä innostuin vähän. Mut siis mä oon tyyliin sun suurin fani Glyffi. Ja tykkään kyllä muutenkin katella tumea, mutta en niin paljon kuin sun videoita. Ja oikeestaan tykkään kaikista videoista aika paljon mitä kato. Mutta ainoa juttu mitä ei kestä koko maailmassa on kriiget videot. Mun naama sulaa oikeesti, jos mä näen sellasen. Kiva kuulla, kiva kuulla. Mun Niko fanboy! Mihin tää maailma on menossa? Eli siis fanboy 0-10 il. Jaa. Mun mielestä tossa tuli nyt 11. Älä. No siis kirjoitetaan fanboy. Kiitos jolla. Noni, nyt taas mennä oikein. Hei, minne te menette? Montsilianille poliisia pakoon. Oliko tota nyt ihan järkevä kertoa sillä? Mikä mukaan pahinta mitä voisi tapahtua? No varmaan ihan vaan se, että se tulisi sinne perässä. Ei. Mikä tuo teidät tänne? Mitä? Puhuuks tää vuori meille? Vai onks Glyffin maha oppinut kurnimisen lisäksi puhumaan suomea? En se ollut minä! Tulkaa minua kohti, rohkeasti, tänne päin, tänne päin, tänne päin! Mikä olet? Nimeni on vanha ja semiviisas Montsilianin tietäjä. Ei kuulosta kovin vakuuttavalta. No te voitte sanoa minua Olliksi. Ei ole sattumaa, että tiemme törmäävät. Tämä tapaaminen taas aika paljon RNGstä olla kiinni. Päinvastoin. Nuori Glyffi, tiedän, että sinulla on huolia. Mistä sä sen tiedät? Ei sillä ole väliä. Nää on vähän tämmöisiä selittämättömiä juttuja. Tiedän, että olet ahdingossa ja olet suunnitellut tubettamisen lopettamista, jotta nykyinen tilanne raukeaisi. What? En kyllä ajatellutkaan mutta toisaalta. Toihan ratkaisis kaiken. Glyffi ei. Jop, kyllä! Mietin nyt! Voisin vetäytyä jonnekin piiloon ja elää rauhassa. Ja kun mä en kerran osaa kertoa vitsejä tai nauraa itsellenikään, niin eipä sekään haittais, kun ois vaan yksin. No nyt tää meni vähän kyllä väärään suuntaan. Teet sä tän tahallas? Glyffi, älä usko Joo, eiköhän me lähetä, että ennen kuin tää menee pahemmaksi. Minulla on Glyffi sinulle yksi elämän ohje. Ja se on varmaan sellainen, että se ratkaisee kaikki Glyffion. Mistä tiesit? Oletko kauan kadoksissa ollut semiviisas tietäjä veljeni? Joo, sehän se on. No kerro nyt se ohje. Tai jos se on hashtag poista kanavas, niin mä tiedän sen jo. Ja oon ihan valmis tekeen sen. Ei todella. Se on, odottakaas. Joo, nyt minä muistan. Tässä se tulee. Korva tarkkana. Jukkuri, Jare, joo. Tää? Saisko ton uusiksi? Jukkuri, Jare, joo. En kerro uudestaan, nyt katoaa mystisesti. Puh. What the fuck? Se on muuten toisinpäin FTV. Mutta kuuluuko sireniä ääni tuon semitietään katoamistemppu vai onks poliisit löytänyt meidän? Ei taida kuulua, se fanipoika taas nimittäin vasikoida meidän sijaan. Pitiikö sun Glyffi mennä kertomaan sille meidän suunnitelmasta? Eihän se nyt käytännössä sata varmasti sitä vasikoinu. Ehkä noi löys meidät muuten vaan. Miten muka? Sun hajun perusteella. Ehkäpä. No, oli miten oli. Nyt lähdetään menemään.